Me lähdettiin suunnittelemaan Porin Sokos Hotel Vaakunan aamiaisravintolan ja ravintola Satakunnan muutosta, niin siellä on oikeastaan 4 tärkeää kohtaa. Eli Sokos Hotel brändiuudistuksen myötä luoda Porin Sokos Hotel Vaakunan originaaliin tämmöinen aamiaistori tai ruokatori, jossa toimii hyvin aamiainen, kokous, lounastaminen ja sitten erilaiset juhla- ja illallisbuffeet. Ja toisena asiana haettiin erityisesti aamiaisille ja kokouksille sitä sujuvampaa asiointia. Eli haluttiin tehdä erilaisia saarekkeita, joista sitten voi useimmista aloittaa omaan rauhalliseen tahtiin, niin muodostuu niitä jonoja vähän vähemmän. Kolmantena asiana houkuttelevuus ja nykyaikainen uudenlainen esillelaitto erilaisine induktiolämpöhauteineen ja kylmätasoineen. Ja yhtenä tärkeänä muutoksessa oli myös se, että saadaan siitä aamiaistorista sellainen houkutteleva paikka, johon on myös helppo tulla sitten kaupunkilaisten pitämään aamiaispalaveria ja ulkopuolisille aamiaisille isänpäivänä ja äitienpäivänä ja tämmöisinä erikoispyhinä. Ravintola Ilo on täysin uudenlainen ravintolakonsepti, jonka suunnittelun lähtökohtana on ollut luoda asiakkaalle elämyksellinen, nopea ja tuore aasialais-eurooppalainen ruokatori Porin Sokoksen tavaratalo. Erityisen nappiin Ilon osalta on mennyt kaasuparila ja kaasuvokki, joissa toteutuu se elämyksellisyys ja nopeus.